Ratakisko 105,5 kiloa S-romut. .105 new Finnish record attempt. Jouni Pakarinen from Finland. Se lähtee, se äsken lähti niin hyvin, että nyt vaan nyt ihan kaikki peliin. Nyt toisella vasurilla vielä. Nyt vedä se perkele. Se tulee, jos sä haluut panna kaikki peliin. Uhraat nyt vähän, niin sit se on vedetty, kun se on kerran ladattu sinne. Se oli. Onnittelut. Hyvä.